kuuluu huusta, niin ei mistään. VP35 ja Oulun Luistiseura 0 ja homman nimi on se, että kaksi parasta joukkuetta sitten pudotuspeleihin jatkaa. Olipa paikkaa ja on paikka. Ja Veeti Kujansuu tässä pistää homman 5-1. Sitten pitkä hyökkäys ja siitä aivan sinne yläpömpeliin pistää Kujansuu Veeti ja homma on 5-1. Se oli kyllä Kerän kannalta erinomainen alku tähän äänen kanssakin nopeasti käynnissä. Ja pallo maalissa, se on 6-1. Joni ja se tulee puolelta liikettä. Hän on tässä ja sinne se menee hieman jopa huonoa onnia VP:n maaliviivan pelaajilla. Sieltä se ja siis sen verran, että ensi viikollahan sitten jääpallon lähetykset jatkuvat. Vielähän ei sitäkään tiedä, että katsotaan tämä tilanne kuitenkin, kun spekuloidaan ja Arpo Ramoinen pömpeli tähän kohtaan. Otetaan se täältä mutta olipa hienosti otettu pallo haltuun ja kunnon lämmäri siihen ilmasta poukusta noin. Aikamoinen NATO-ohjus tuonne oikeaan alakulmaan kyllä on. Lopultapa ei tule. Käännättää pallon alakertaa. Hyvä avaussyöttö siinä olisi nyt tulossa sitten, mutta eipä lähdetä mitään Ville Aaltonen, kun sen pallon sinne maaliin tällä kyllä kokenut Aaltonen. Hienolla liikkeellä tulee tuohon keskelle ja napauttaa. Pikkuisen saa Ahon siitä sivuttaisliikkeeseen ja lukemat 8-1. Siellä vastaan pelattiin ensin alkusarjassa ja sitten loppuottelussa. Niin tekee Veeti Kujansuu, tekeekö maalin? Narukerällä Veeti Kujansuu. Pääsen siinä nokikkain Ahon kanssa ja ei kyllä tästä paikasta sitten epäröi. Pikkusen veiviä ja Ahon kannalta kyllä harmittavan lähellä toneista maaliin sisäpuolelle. Me tuossa tauolla vielä kokeiltiin ja justeerattiin, mutta jotain siellä on, mutta Ville Aaltosella ei teknisiä murheita tässä kohtaa ole ja 10 täynnä. Keskelle sitä kuuluu Aaltonen tästä kulmalyönnistä. Namutellaan se tästä siitä metrin Ari-Pekka Ahonpään yläpuolelta ja 10 täyteen.